Kuudes kilpailijamme voitti aivan ensimmäisen osakilpailun viime elokuussa Ylänneellä. Hän on Kaija Lustila Kurikasta. Tämä hymyhuulinen pohjalaistyttö on siis saanut pisimpään odotella loppukilpailuun pääsyä. Kaija käy ahkerasti laulukeikoilla ja hän ehtii myös paikallisradion tekemään esimerkiksi radiomainosten spiikkejä. Kaija on vieraillut myöskin äänilevystudiossa ja tuloksia toivottavasti pääsemme pian kuuntelemaan. Kaija Lustila ja Jari Puhakan sävelys Sellaiset silmät. Vain aikaa kulutin yksin niin, kuljin kaupungin keskustaa päin. Kun sitten valoihin punaisiin jäin, hänet näin yllättäin. Noin suoraan silmiin mua katsoi hän, tumma mies mulle tuntematon. Ja heti silloin sen tiesin yöt yksinäiset. Ohi on, kun sellaiset silmät on nähnyt, niin ennalleen sen jälkeen ei ihminen jää. On silmissä niissä jotain pyörryttävää. Kun sellaisiin silmiin vain katsoo, niin värähdyksen voimaa ei vastusta voi. Sen tunteen silmät sellaiset loi. Hän vei mun kahvilaan läheiseen, siinä kaikesta keskusteltiin. Hän vei mun hetkessä haaveisiin niin salaisiin, kauneimpiin. Noin suoraan silmiin mua katsoi hän, tumma mies mulle tuntematon. Ja heti silloin sen tiesin yöt yksinäisen. Ohi on, kun sellaiset silmät on nähnyt, niin ennalleen sen jälkeen ei ihminen jää. On silmissä niissä jotain pyörryttävää. Kun sellaisiin silmiin vain katsoo, niin värähdyksen voimaa ei vastusta voi. Sen silmät sellaiset loi. Kun sellaiset silmät on nähnyt, niin ennalleen sen jälkeen ei ihminen jää. On silmissä niissä jotain pyörryttävää.